Videospace-kanavalla usein puhutaan 4K-filmeistä ja arvostellaan niitä, mutta harvoin on kyseessä Nordic-julkaisuita. Kyllä. Ja nyt tuli tällainen niin todella harvinainen tapaus, että Nordic-maissa, eli käsittäen Tanska, Norja, Ruotsi ja Suomi. Niin julkaistiin sitten tämmönen paketti, jossa on sitten Nicolas Winding Refniltä Pusher 1, Pusher 2, Pusher 3 sekä Gambler-dokumentti sekä on 3 tämmöistä tanskalaista filmiä, jotka on inspiroinut häntä. Ja tässä me nyt sitten Abbassin kanssa käydään tämän boksin sitten sisältöön kimppuun. Joo, eli siis Pusher valmistuu 1996. Joo. Ja tää oli Nicolas Winding Refnin niin kuin ensimmäinen täyspitkä elokuva. Oliko muuten Kim Bodnia, joka siis näyttelee tässä pääosan, olikohan se sen ensimmäinen? Ei ollut. Se oli joku 4. Joo. Se oli, että kyllä siis se oli niinku tunnetuin mutta näistä. Mads Mikkelsen. Mads Mikkelsenin ensimmäinen täyspitkä elokuva on kyseessä. Mietipä kuinka Mads Mikkelsenin ura on lähtenyt tosta. Se on ollut ensin se pienessä leffassa, tanskalaisessa leffassa, joka budjetti oli vaan siis 300 000 euroa. Niin sitten on siirtynyt ihan mun ainakin joo, siis ehkä mun yksi lempi Bond-pahiksista muun muassa. Että ja tietysti yksi mun lempi Indiana Jones-pahiksista. Niin ja sitten mä rakastan kyseistä äijää senkin takia, että hän ei ole unohtanut juuriaan. Että hän jatkuvasti tekee Tanskassa vieläkin elokuvia sille, vaikka hän voisi tehdä todella ison budjetin Hollywood-elokuvia. Ja mietipä monessako franchiseissa se on ollut. Star Warsit, Indyt, Bondit, mitä muuta. Pusher. Niin, joo. Eiköhän me Voitteko ottaa huomioon, lähdetään tässä taustaa vielä selittämään. Pushereitahan on 5 kappaletta. Eli Nicolas Winding Refn on tehnyt sen alkuperäisen trilogian ja sitten tällä on tehty remake Briteissä ja remake Intiassa. No, onkohan sitten jotain lauluja siinä Intiassa? Mä en tiedä. Kyllä siis olisi niin siisti nähdä se hindi-versio. Jos joku on siellä nähnyt, niin kertokaa ihmeessä meille tästä hindi-versiosta. Tämä oikeasti muakin kiinnostaa jo. Mutta hei, me ollaan käyty kattoon tähän elokuvateattereissa. Siis mä jotenkin elävästi muistan sen, että oli joku synkkä ja myrskyinen syysilta sitten, varmaankin vuonna 1996. Niin Hervannan Kinolassa oli tää Pusher ja sitten tää oli saanut semmoista vähän sellaista mainetta jo, että vähän Tanskan Tarantino-filmiä. Se innolla mentiin kattoon, eikä se kyllä tosiaan pettänyt kyllä. Joo, mutta vaikka se oli kyllä vähän sitä, että mä en silloin kauheasti ymmärtänyt tämän tyylisestä elokuvista vielä mitään. Tänä päivänähän tää on helppo sanoa, että olisiko silloin ehkä enemmän odottaa, että okei, tää on enemmän tämän toiminta-elokuva, eikä ymmärrä sitä periaatteessa, mitä tää filmi yrittää tehdä kuitenkin. Mutta tosiaan ohjaajana Nicolas Winding Refn, ja mä voin sanoa, jos multa kysytään viime vuosien kovinta ohjaajaa, niin Nicolas Winding Refn ja Gaspar Noé. Siis ja sitten populaarikulttuurista ihan ehdottomasti Denis Villeneuve. Eli ne 3 jätkää käytännössä määrittelee mun mieltymykset elokuvien kohdalla. Siis kiistatta voidaan sanoa kyllä munkin mielestä Winding Refn on siis tällä hetkellä työskentelevistä elokuvaohjaajista ihan kiistatta yksi kiinnostavimmista kyllä vielä ihan nytkin. siis mitä tahansa tekee, niin kiinnostaa. Mutta tässä elokuvassa Pusher, niin tosiaan Tanskan kova oma poika Kovis nimeltä Kim Bodnia näyttelee Frank-nimistä tämmöistä pikkurikollista, pikkuhuumediileriä sitten, joka oman parhaan kaverinsa Tonnin kanssa. Niin, jota on Mads Mikkelsen. Hengailee, pitää hauskaa ja tällainen, kasuaalisesti heittää läppää. Vähän tässä Tarantino-tyylistä läppää tällainen. Mutta siis tää leffa on kuvattu sellainen handheld-kamera, siis liikkuvalla, siis olan päältä kamera. Tässä on hirveän tämmöinen dokumentinomainen fiilis. Mokumentaari. Sitten tää Frank tapaa semmoinen ruottalaisen äijä, joka sanoo, myypäs mulle kuule vähän herskaa sitten ja 200 grammaa herskaa. Ja sitten se menee sitten pyytään sitä tältä paikallista huumediililtä, eli sanois nyt tää nimi. Milo. Ja jolloin se on valmiiksi jo velkaa, niin sitten se pyytää, että saanko 200 grammaa, että mä tuon sitten rahat takaisin, kun se. No Milo sitten pitki hampain sitten uskoo sitten tämän jutun ja antaa sen 200 grammaa ja sit käy jotenkin niin. Ja tässä on mun mielestä ihan hienosti tehty täältä, siis kytät ratsaa se. Joo. Ja se joutuu meneen, tiedätkö, tonne
Se on semmoinen pikku lammikko siinä keskellä puistoa. Niin, joku on puistolammikko tällä ja heittää ne kaikki kamat sinne ja kytät pidättää, mutta kun ei niillä oikein mitään tästä niin kuin nostaa keissiä tällä. Mutta siis hyvin tehty siltä, sähän ei ikinä oikein selviä tästä. Oliko joku niin kuin, tiedätkö sä, vasikoinut tai, mutta siis näin se varmaan oikeassa elämässä meni, että et sä ikinä saisi selville sitä, että minkä takia ne kytät ilmestyi just silloin sinne. No selvähän se oli, että se vasikoitiin. Mutta että tiedä kuka niin, sitten niin. ollut. No, siinä mä muistin, että siinä olisi ollut, olisiko se kolmosessa selvinnyt, kun sehän on siis Milon tarina. Että olisiko Milo sitten kusettanut. Niin siis katsojille huomioksi, että jokainen näistä Pushead-trilogian elokuvasta kertoo eri päähahmosta sitten jo. Mutta ei mennä vielä siinä. Mutta siis tää on niinku Frankin tarina ja mun mielestä se ei ole mitenkään oleellista tästä, että kuka sen on käräyttänyt ja tällä, että miten se on niinku joutunut siihen. Vaan siis tää on niinku nimenomaan se niinku, tämä niinku todella epäonninen viikon tarina sitten. Ei siis tässä se kaikki menee vaan päivä päivältä enemmän vituiksi. Joo. Siis sitä jotenkin, niin. Niin, siis jotenkin nautinnollinen katsoja, sellainen, että on sulta, ei vittu toi jätkä on kusessa, se menee syvemmälle. Ja siis tää on realistisesti tehty. Ja kaikki, siis tää niinku, mikä tässä on mun mielestä parasta on siis nämä kaikki näyttelijät. Nämä kaikki tuntuu tosi aidoilta ja siis se tapa, miten ne puhuu, siis sellainen niin realistisesti. Ne ei ole, tuntuu, että se on niin hirveästi niin improvisoitu. Etenkin se Milon porukka. Voi vittu, että on kuumottava jengi. Siis sä tunnet sen saatanan siis, että ne jätkät, nää voi tehdä pahaa jälkeen, jos et sä tee niin kuin noin sanoo. Ja, siis sä niin kuin ymmärrät, minkälaisia henkilöitä ne on, ilman että se tarvii alleviivata. Joo. Ne ei ole mitään häijyt kaksi, podareita, kaikki on sellaisia kaappipodareita. Okei, miksi nämä on? Siis hyvänä esimerkkinä, kun ne menee sinne Milon keittiöön, kun se on semmoinen miljöö, siis ne on koko ajan Milon luona, kun ne on semmoisessa vitun pikkusessa paskasessa keittiössä. Niin se syö siinä ruokaa ja sitten se Frankki tulee paikalle, ai don't man, ei niin money. Oi, Frankki, oi. Ja tämmöistä, niin sä tiedät, että okei, niin, siis että nyt ollaan tosissaan. Ystävällistä, mutta tosi paha enteistä. Ja siis niinku, tää on siis ihan vitu hyvin tehty elokuva kyllä. Ja siis niinku, vaikka tää on pienellä budjetilla tehty ja kuvattu käsivaralta, tiedätkö, dokumentaarisesti, kuvattu 16 milliselle filmille, että se näkyy, että se on tosi rakeista se kuva tällainen. Semmoinen tulee tosi raffi fiilis tästä ja tosi niinku toden tuntuinen ja aito fiilis, mistä mä oon aina tykännyt tästä. Joo, siis tää on niin aito filmi kuin vaan voi olla, että niinku, jos puhutaan niinku katutason elokuvista, uskottavista elokuvista, niin tämä on semmoinen todella uskottava rikolliselokuva. Myös se, että siis tässä ei ole musiikkia. Niin. Tai siis on, niinku, ne on tosi pölyisissä koottauksissa. Siis musiikki on silloin, kun se niinku on semmoista, mitä tämä hahmo kuulisi. Niin. Että okei, se on bileissä, niin siellä kuuluu musiikkia. No siis siellä on muun muassa, siis, siinä oli se White Zombie, se oli siinä takaa. Se on semmoinen kohtaus, missä on musiikkia, mikä ei varmaankaan ole päähenkilön päässä. Mutta siis tässä soi muun muassa Mayhemin ekalta levyltä yksi biisi. Mä en muista sen nimeä. Sitten soi myöskin Iggy Pop and the Stooges. Siis eli tässä on ihan vitu hyvää kunnon underground-musaa, että ja se on kyllä se on kun tää on vähän jopa underground-elokuva. No siis tää on todellakin underground-elokuva sanan varsinaisen merkityksen. Siis tosiaan ei ole mikään ihme sitten, että Refnistä ja sitten Kim Bodniasta ja myös Matt Mikkelsen sitten kaikissa tuli tosi tunnettuja starpeja. Ja varmaan sitä Milostakin sitten. Tuli, se oli muun muassa siinä 2012 se oligarkkiäijä. Joo, mutta siis, se on varmaan sillä, että se on enemmänkin varmaan Tanskaan. Joo, että se oli muun muassa siis Refnin kanssa, hän on muun muassa, siis hänhän on ainoa, joka on näissä kaikissa kolmessa. Joo. Eli siis, että hän on tässä kaikissa kolmessa ja sitten hän on muun muassa yksi pääosa esittäjistä tuossa Kööpenhagen Cowboyssa, mikä on Nicolas Winding Refnin viimeisin. Nyt mä tajusin. Kenties tää Pusher tarkoittaa aina Miloa. Niin. Se on se päähenkilö. Fuck you muuta. Nyt kun sä kerran sanot, kun sehän on semmonen painostelija äijä vittu. Ei, se on aina jokainen. Se on aina... Mennään tuossa myöhemmin, niin kato, kaikki on Milolle velkaa. Että mutta siis, niin, hei, come on. Mä keksin, voisin sanoa, että yksi
kaikkien aikojen parhaita pohjoismaisia elokuvia, mitä on koskaan tehty. Ehdottomasti niin kuin hands down. Ei mulla ole mitään niin tuohon lisättävää kyllä. Että mä annan 4,5 tähteä. Mä annan kanssa vahva, todella vahva 4,5. Mä tiedätkö sillä että siellä on Trierillä pari semmoista leffaa, mitä mä voisin pikkasen laittaa samalle viivalle jopa vähän eteenpäin tai enemmänkin. Niin kyllä tää Ref, niin ei jumalauta mikä debyytti. Siis, voitko sä parempaa leffaa itsellesi niin kuin avausleffaksi? En oikeastaan. Ja siis tässä on niin kuin mun mielestä suomalaisilla ohjaajilla paljon kuule opiskeltavaa. Kattokaa tää silleen ajatuksen kanssa, että ei sä tarvi sitä vitun rahaa niin paljon sun leffan ympärillä. Tässähän on kässäri ja sit mä oon ihan varma myöskin siitä, että näillä näyttelijöillä on annettu vapaudet tehdä mitä niinku. Kyllä sieltä huokuu. Joo, siis että käsikirjoitus on ollut vaan näennäistä, että kunhan me päästään tuohon A-pisteeseen B tiettyyn aiheen, niin se riittää. Mutta sitten Winning Ref perusti oman tuotantoyhtiönsä ja tekivät elokuvan Bleederi. Ja myös sitten Fear X-nimisen elokuvan, joka floppasi totaalisen pahasti. Ja Refni joutui melkein sitten henkilökohtaiseen konkurssiin. Joo, ja ilmeisesti joutui ihan MT-potilaaksi joksikin aikaa ja se piti ihan taukoa. Tässä boksissa on sitten sen lisäksi, näiden filmien lisäksi, on myös sitten tämmöinen Ultra HD-levy tästä Gambler-nimisestä dokumentista, joka kertoo nimenomaan tästä kriisistä. Mutta sen jälkeen sitten Refni pääsi elämänmakuun taas ja vuonna 2004 tuli semmoinen leffa, mitä varmaan kukaan ei odottanut. Niin kun mieti, miten sä jatkat tosta? Miten sä jatkat tosta? En tiedä. No, mutta sillä lailla jatketaan, että okei, tässä ei ole Kim Bodnia ollenkaan. Frank on hävinnyt. Mutta mä en tiedä, onko tämä nyt, sijoittuuko tämä edes kauheasti niin lähelle tätä aikaa. Ei sillä ole mitään väliä. Siis, juoni on, että siis tämä Tonni, eli Mads Mikkelsen, niin pääsee ulos linnasta ja töitä ei ole, vähän sitä tätä kamaa taas vedetään, mutta kuitenkin tarvitaan töitä, niin hän hakee sitten isälleen autokorjaamoon hakee töihin, mutta bisneksenä ne tekee kuitenkin varastettuja autoja vielä ulkomaille. Ja tämä isä suhtautuu sillä vähän tosi välinpitämättä, ehkä jopa vaivautuneesti se ilmaantuu yleensä paikalla. Ilmeisesti se on ollut tosi pettynyt tähän poikaansa ja näin. Ottaa se vähän pitkin hampain sitten töihin sitten tänne ja siellä nyt totta kai alkaa sitten autovarasbisnes tällä. Joo, ja sitten siellä pyörii sen yksi kaveri, joka on niin kusipääksi, niin sitä sanoo. Knullis vai kusipääknalli vai mikä se on? Niin se sitten onnistuu että ostetaan vähän hidasta, eli yritti pilveä ostaa, mutta ne ostikin sitten kokaiinia ja ne sitten luuli, että kytät tulee sisään sieltä ovista, niin se vetää sen vessasta alas ne kokaiinit ja totta kai se oli heroiinia. Eikö heroiinia? Niin. Ja sitten Milo hän se oli myymässä sitä. Ja Milo oli taas oi. Että niin sitten niin se vaatii se kusipää knalli, se vaatii, että hei, anna mun rahat takaisin. Siis ne on vielä niin kuin siellä samassa hotellihuoneessa, missä kaupat tehtiin ja niin, anna rahat takaisin, mä vedin vahingossa vittu ne vessasta. Niin, koska se on niin jumpy, koska se on vetänyt niin siinä nokkaan niin aineita tällä. Ja sitten milloin, okei, minkä takia? Ei kukaan käskenyt vetää niitä sieltä alas. Hän ei ota siihen mitään kantaa, että mitä kukakin tekee niin kuin näillä huumeilla, mitä on multa ostettu. Ja no, siitähän lähtee sitten tämmönen. Kato, kun selviää sitten, että sen paras kaveri on vähän enemmän velkaa sitten myöskin tälle sepälle, eli hänen isälleen. Että, siis sen isälleen. Niin, koska se oli lainannut ne rahat sen huumeiden ostamiseen tältä sepältä. Niin. No sitten ne seuraa niin kuin tämmönen niin sanottu kilpajuoksu sitten pohjalle tässä taas. Jälleen kerran. Et rakenteelta tää on aika lailla samanlainen kuin toi Pusher, mutta sillä erotuksella tää ei ole niin kuin läheskään niin semmonen niin kuin tyylinen tämmöinen Gonzo-elokuva. Tämä on niin paljon, huomatetaan isommalla budjetilla tehty ja ehkä isommalla filmin tekotaidolla tehty. Joo. Tässä ei ole semmoista raakuutta, mitä tässä ykkösessä on, tässä kakkosessa. Mutta toisaalta taas se, mikä on raakuus, niin se on myös tämmöinen niin ykkösen vahvuuskin siinä. Joo, mutta sitten tämä hyvyys on myöskin tämän kakkosen vahvuus. Eli siis, että nämä tuntuu, että nämä on samassa muodista tehty,
mutta kaksi täysin erilaista elokuvaa ja eri tavalla tehty elokuva. Just näin. Ja siis molemmat on niin tosi hyviä omalla tasollaan. Todellakin. Omalla tyylillä. Ja siis Mads Mikkelsenin roolisuoritus ihan huikea setti. Ja niin siis Kim Bodniankin kyllä on tässä. On. Mutta ehkä tää niinku tää Pusher 2, ehkä tässä tää niinku antaa tälle päähenkilön näyttelijälle paljon enemmän tätä skaalaa, kun sitten tää on vähän tämmöinen yhden tilanteen elokuva sitten, että se on niinku koko ajan vitun kuseta tällä, mutta tässä sillä on paljonkin näitä. Niin ja sitten kun tuossa oltiin, niin ei oltu niin Kim Bodnian matkassa, vaan siinä oli monta hahmoa, jota seurattiin, mutta Kim Bodnia oli kuitenkin se kaiken keskipiste. Mutta kakkosessa, niin mun mielestä ei ole kohtaus takaa, missä Mads Mikkelsen ei olisi mukana. Et se on niinku ihan jokaisessa kohtauksessa mukana. Joo ja siis tässä on myös niinku lisätty vähän niinku tosi niinku hienovaraista mustaa huumoria. Joo, kun ne yritti kehitellä sitä, että miten ne saa sepälle valehdeltua, että mitä niillä on käynyt, että mihin ne rahat on kadonneet. Joo, siis ammuskellaan käteen ja... Ykkösessä siis ei ole yhtään huumoria, mutta mun mielestä tässä oli aika paljon. Oli. Siis tämä ei todellakaan ole mikään semmoinen, niin kuin kommentti, että jaha, on hyvä leffa, pilattu huumori. Ei todellakaan. Siis nimenomaan tähän tarinaan toi sopii. Tossa oli mun mielestä aika vitu hyvä läppä heti siinä alussa, kun se yritti saada kulliinsa seisoon. Niin sitten sillä oli kaksi vuoroa siinä vieressä. Hei, tehkää nyt jotain, vittu, että toi kulli... En mä ota ilman kumia. Ja sitten no okei, ota kumi tästä. En mä pysty pistämään, se on niin löysä. Mitä vittua mä teen tuolla jutulla, kun se on niin vitun löysä? Joo. Ihan loistava filmi tämäkin kyllä. Ja loistavasti tehty, loistavasti näytelty. Tällä ehkä enemmän elokuvamainen elokuva kuin tämä. Vähemmän dokumentaarinen, enemmän niin perinteistä tarinankerrontaa. Joo, ja sitten ne musiikit osasi silleen arvata, koska ne tulee. Ja tässä muuten niin kuin ehkä vähän paljastuu tämmöinen Winding Refn mieltymys, tämä synthwave-musiikki. Joo. Tässä oli hyvin semmoinen. Oli. Jos en nyt ihan väärin muista, niin Bleederissäkin oli jo vähän semmoista, mutta niin kuin nyt on vähän aikaa, kun olen katsonut Bleederin viimeksi, että en ihan osaa sanoa sitä, mutta niin, joo. Mutta vihaksi tämä samalla vähän pisti, että tässä tosiaan tässä on semmoinen taapero. Vauva pyörii tuossa elokuvassa. Joo, se lisää siihen vähän semmoista, niin kuin, miksi sanotaan, vähän niin kuin semmoista niin kuin, enemmän white trashimäisyys. Sanotaan näin, puolet leffasta niin kuin vedetään kokkeliin kohtaus. Niin, vauvan joo, ja vauva näkee tämän kaiken. Sen. Joo, ja hakataan. Joo, porukkaa hakataan ja sitten tupakkaa kiskotaan ja tämmöistä. Taisi olla pilveä, niin. mutta joo, kuitenkin. Mutta hei, tämmöinen asia ei mua nyt niin haittaa, mutta niin kuin, siis, se kuuluu mun mielestä tähän maailmaan tietysti. Joo. Miksi kaunistelemaan? Niin, tää on ihan vitun, siis silti vaikka tää ei ole niin rosonen filmi kuin ensimmäinen, tää on silti tosi kursailematon elokuva kyllä ja siis hei. Kyllä mä nautin kyllä, niin oli tosi ihan hieno nähdä ja siis nopeasti tähän nyt mennään tietysti kohta kolmoseen, mutta siis kuvanlaatu näissä Nordisk filmin julkaisuissa, niin no siis nämä on 4K-resoluutiolla kyllä. Joo, mutta... mä kakkosen kohdalla sanoin, että onpas vittu sulla on hyvät äänet tässä. Mä luulen, että toi vitun Villen rappuelämä kuuluu niin hyvin tänne asti, mutta se on ne äänet vittu. Dolby Atmos löytyy tässä, se on uusi äänimiksaus. Mutta siis näissä ei Dolby Visionia eikä HDR mitään restauraatiota. Mä en tiedä, se saattaa ehkä olla niinku ohjaajankin varmaan ehkä toive sillä. En osaa sanoa vielä, kun en tutustu sen paremmin, että ei muuteta sitä, että miltä se on näyttänyt alun perin. Ei tehdä syvennetä kontrasteja ja tällainen kirkkaita kohtia, vaan pidetty sellaisena. Varmaan, ainakin tämä on kuvattu 16 millistä tämä ensimmäinen. Mä epäilisin, että varmaan tämä kakkonenkin kyllä. Että siitä voi tietää, että siis se ei todellakaan ole mikään kaikkein terävin kuva kyllä silloin, mutta niinku, aivan varmasti nämä kummakin pesee kyllä niinku 10.0 se DVDt, mitkä mulla on ollut tuosta aikana. Näitä ei varmaan Suomessa Blu-rayna julkaistu, muistaakseni. Ei ole. Mullakin ne kaikki kolme löytyy. Jostain kumman syystä se kakkonen on jotenkin... Joo. Se on vähän harvinaisemmin löytyy. Se on harvinaisempi, kyllä joo. Mä en tiedä, miksi just kakkonen. Mä luulen, että se on se Mads Mikkelsenin takia. Mäkin muistan, että mä jouduin kakkosta oikein nettiin. Ja sit se, mikä oli kans helvetin vaikea, siis Bleeder. Joo, Bleeder on ihan vitu vaikea. Se on vitu hankala löytää. Edelleen Suomi DVD, täysin... Mä muistan silloin, kun mä sitä Bleederia etin, niin että itse tänään, sit mä ei vittu, ei sitä löydy mistään. Mun mielestä Huutonetistä taisin ostaa just joku 45 €. Ja siis nyt se olisi varmaan paljon enemmän.
Mutta sitten kun mä olin ostanut, se tuli postissa, niin heti joku 3 viikkoa selkeä. Jaha, Blu-ray. Blu-ray, vittu Pohjoismaiden. Mullakin se löytyy, mutta en mä kyllä luovu sitä Suomi DVDstä. Se on hieno elokuva. Mutta tämän boksin tilasin tuolta Levykauppa X:stä ja siis niin kuin, tässä on, nämä on ihan tanskan kieltä nämä kannet, kyllä mun mielestä kaikki. Täällä on tää tämmönen vihkonen, se on sekä englanniksi että tanskan kieleksi. Okay. Mä voin näyttää sitä vielä vähän selvemmin tuossa loppua kohden, mutta vaikka tässä on teksti tässä kotelossa ihan tanskaksi, niin kyllä se on ihan pohjoismainen, koska sieltä löytyy toi suomen kielin toi ikärajakin löytyy sieltä sitten, että niin on hyvä boksi, 74,95 oli. No ei ole kyllä todellakaan pahaa, kun sä katsot vittu paljon sitä tavaraa tuolla. Niin, siis ottaa huomioon, tässä on kaikki noin 3 Pusher-elokuvaa ja sitten se dokumentti Gambleri ja sitten on toi kirjainen ja sitten on vielä 3 tämmöistä tanskalaista elokuvaa, joka on inspiroinut tätä Pusheria, eli joku Ville Venner, Stjöbernes Helte ja sitten Ville Vennel. Onko nämä Apassi sinulle tuttuja? Ei kyllä sano mitään. Ei kyllä minullekaan. Mutta kun ottaa huomioon, miten hyvää tavaraa tuolta Tanskasta tulee, niin en yhtään ihmettelisi, vaikka tykkäisinkin niistä. Mutta kakkoselle, hei, meikäläiseltä tulee todella vahvat 4,5 tähteä myös. Eli nämä menee yksi yhteen näiden kanssa eri syistä kylläkin. Mä tuossa katsellessa mietin, että kyllä tää on siis helposti 4 tähteä, mutta sitten kun se lopputekstit tuli, se viimeinen kohtaus, missä ne on siellä bussissa, ei mene spoilaamaan sitä sen enempää. Kyllä mä siinä ajattelin, että vittu, kyllä se on 4,5. ei sitä mihinkään pääse. Ihan vitu hyvä. Eikä 2 ilman 3. Ja 3. tuli sitten heti seuraavana vuonna. Ja 2005. Joo, kyllä tää oli tuotantoputkessa ihan samaan aikaan kuin toi 2. Että se oli sillä lailla, että ne alkoi kuvaan tätä leffaa silloin, kun 2 oli vielä niin kuin tiedätkö, sellainen editointa. Tai ei ollut ainakaan julkaistu vielä ainakaan elokuvateatterissa. No varmaan oli ihan suunniteltu homma, että peräperään tekee. Joo, siis tässä justiin mä kattelin tämän Gambler-dokumentin tässä, mikä on tässä ekstrana siis, niin siinä selittää, että tää oli niinku tosiaan Nicolas Winding Refn, niin se on vähän niinku paluu, koska se Fear X floppasi niin perkeleesti, niin hän halusi tehdä pakko tehdä jotain leffaa ja toi oli vähän semmoinen varma valinta sitten, että tehdään Pusher. Mun mielestä se ei oikein avaudu tässä, että minkä takia niitä piti 2 tehdä, mutta niin, oliko se sillä niin kuin 2. se halusi kuitata niin kuin ne henkilökohtaiset velat, mitä oli siitä Pusher, tai siis tuosta Fear X:stä tullut, niin sitten se oli niin kuin pakko tehdä 2 leffaa. Mutta anyways, mitäs elokuvassa tapahtuu? Joo, siis me hypätään tämän Milon kelkkaan, jota esittää siis Latko Puritsi. Jos ette tiedä, niin mies on ehkä meillä länkkärillä tunnetuin rooli ja varmaan tämä 2012 esittää sitä oligarkkiäijää siinä. Meille länkkäreille, niin koska Tanska on niin joku... Joo, no sä tiedät kyllä. Joo, siis sanotaan Tanskan ulkopuolisella. Ne. Kun kyseessä on Serbi-näyttelijä ja kyllä tässä, tässä 3. melkein puolet ajat sitä Serbiaa puhuttiinkin. Joo, ja siis edellisessä osassahan Milo on ollut vähän semmoinen, sanotaan tämmöinen keskitason huumebossi, eli siinä 1. Frank joutui sen kanssa tukkanuottaselle, kun oli huumeet hävinnyt ja näin. Ja sitten tässä 2. tämä Tonni joutui sitten kanssa siinä, koska ne meni ostamaan sitä Joo, ja se vitun ääli kaatui vessanpöntöstä alas. Niin, mutta ei nyt palata enää niihin. Mutta tässä vähän niin kuin Milo joutuu maistamaan sitten omaa lääkettään. Eli tytär on järjestämässä syntymäpäiviä ja tämän asian niin kuin tai niiden synttäreiden ympärillä tämä niin kuin järjestyy. Samaan aikaan hänellä niin kuin kaupitellaan huumeita ja hän niin kuin ottaa silleen, niin kuin, että kokee tekevänsä hyväkin kaupat, mutta sitten pikkuhiljaa alkaa huomaa, että ensinnäkin se jätkä häipynyt niiden kamojen kanssa johonkin ja sitten sen pitäisi maksaa niille ihmisille, joilta se osti sitä kamaa, niin piti niin kuin maksaa rahaa. Ja oliko se joku serbialaisporukka, mitä ne, vaikka joku niin kuin siis puolalaisia vai joku siis, mutta niin kuin... Mutta sitten sähän alettiin sotkemaan myös ihmiskauppa sitten, että puolalaiset alkoi... Ne alkaa pyytää palveluksia siltä, että okei, tässä on tämmöinen niin mies, joka tulee naisen kanssa, ne tulee teidän ravintolaan, se tulee myymään siitä puolalaista tyttöä. No, tosi säälittävä. Tai niin kuin tosi jotenkin raadollinen kohtaus. Mutta tavallaan tässähän on niin kuin, siis periaatteessa Milo on samassa tilanteessa kuin Frank siinä 1. Eli
on haistelevinaan mukaan niinku helpon ja hyvän diili, mutta niinku, siis se menee niin pienestä. Menee, niinku, siis se menee, kaikki alkaa se alamäki dominoefekti. Ja se on aika säälimätön, mitä tässä niinku on. Menee, joo. Ja se on no sittenhän se Radovanikin tulee paikalle. Niin sanotaan näin, että siinä vaiheessa kun tämä Milo, se on ollut, annetaan ymmärtää, että hän on ollut jo vuosia käyttämättä aineita tässä. Mutta kun tämä tilanne on tosiaan niin raastava, mikä sillä on, niin se alkaa taas polttelemaan heroiinia ja sen mukana hänen niin sitten nämä mielialatempauksetkin tulee sen mukaan. Ei se kyllä vuosi ollut, kun se alkaa siitä, mikä mun mielestä on hauska idea. Siis se on siellä AA-kerhossa puhumassa, että joo, moi mä oon sitä ja tätä, mä oon narkkari ja tällä. Mutta mun mielestä Milolla se oli, että moi mä oon Milo ja tää on mun 5. päivä. Oliko se niin? Okei, mä en kattonut noin tarkkaan. Mutta niin siinä varmaan annetaan ymmärtää, että siis se on monta kertaa lopettanut. Aina tulee niin kuin teksää takaisin, mutta ei tule enää varmaan seuraavan kerran. Joo, ja sitten se enää tosiaan sitten sen puolalaisen kanssa menee niin kuin tosi pahasti sukset ristiin, kun se on vetänyt just herskaa. Ja sitten samalla se oli vetänyt sen puolalaisen speedia, mitä se luuli kokaiiniksi. Niin siinä sitten hommat eskaloituu ja sitten se puolalainen tosiaan saadaan päiviltä ja sitten alkaakin sitten, että ruumiit pitäisi jotenkin hävittää. Siellä on 2 ruumista tullut ja sieltähän sitten se vanha herra Radovani tulee. Radovan, pizzerian omistaja Radovan tulee ja sitten alkaa se niin kuin hävittää ruumiita. Se on varmaan se kohtaus, missä niin kuin, mikä on ansainnut tälle niin kuin sellaista niin paskaa mainetta kriitikoiden mukaan, että niin kuin, se näytetään aika niin realistisesti, että miten sä hävittäisit ruumiin, niin kuin, tiedätkö, että just ensin valuttaa veret ja sitten suolistaa ja sen jälkeen alkaa niin kuin pilkkoon niin kuin sottella, tiedätkö, mikä sähkösaha tai semmoinen. Että niin kuin, siis ei mun mielestä ikinä ole täällä huono, mutta niin kuin, ilmeisesti tanskalaisten kriitikoiden mielestä, vittu ihan sairas filmi. Joo, ja se jätti hetkeksi aikaa. Kyllä se on tehokkaasti tehty ja vastenmielen kohtaus. Ja tää on muuten, siis on tosi hyvä filmi. Tää on täysin erilainen kuin nämä 2. Mä sanon, nämä kaikki 3 on täysin erilaisia. Siis tässähän oli silleen, että aika, sanotaan 2/3 elokuvasta. Mä oikeasti nauroin ihan helvetisti. Tässä oli ihan mä joutuin niin absurdeihin tilanteisiin ja tosi outoja hahmoja ja sitten nimenomaan ei tässä mun mielestä sellaista niinku sketsiä ole, eikä vitsiheittoa, vaan siis se niinku huumori tulee näistä hahmoista. Ja varsinkin tästä Milosta, mikä on semmoinen niinku wannabe gangsteri. Siis se on vähän semmoinen nallekarhu, tiiäksä? Siis se on, don't get me wrong, se on niinku siis brutaali äijä. Niin, ja brutaali äijä ja siis huumeiden käyttäjä, mutta niinku kuitenkin siinä on se toinen puoli. Että se on vähän hölmö ja sitten se, kun se tekee sitä ruokaa, tekee niitä kaalikääröjä. Koko jengille tuli hirveä paskatauti siitä. Se oli ihan hauska. Sitten se, just se, että vittu se yritti niistä kääryleistä päästä sitten eroon ja kävi hakemassa kalapihvejä ja sitten sen tyttärille ei kelvannutkaan ne enää ja sitten niin häissä jo. Niin. Joo. Siis kaikkea tämmöistä tapahtuu. Nämä tässä arkisia asioita. Niin, siis näin siinä käy, kun alkaa polttaa herskaa. Niin, alkaa vähän niin kuin tekee mokia. Niin. Kyllä. Joo, hyvin tehty elokuva. Jälleen kerran tämmöinen vähän dokumentaarisen tyylinen ja raadollinen. Tässä on tosiaan 3 täysin eri tarinaa. Joo. Tässä tosiaan Busheri on 3 erilaista tarinaa ja siis samankaltaisia elokuvia, mutta silti hirveän erilaisia kyllä. Ihan vitun hyvä. No miten sä rankkaisit tämän Busher 3 muuten kanssa? Siis mä 2 pidän parhaana. Ja sitten tulee 1 ja 3 on ihan yhtä hyviä. Mutta siis 2 on mun mielestä paras. Joo, mä sanoisin, että ehkä niinku 1 ja 2 on mulla niinku jaetulla ykkössijalla. Tää 3 on tosi hyvä, mutta ei ihan mene sinne ihan vielä niin. Siis ehkä tätä vaivaa vähän semmonen, ehkä vähän haussa on niinku teko. Ja varsinkin ehkä tää ei ole välttämättä niin kiinnostava tää Radovan kuitenkaan niinku hahmona kuin noin. Mutta siis nämä on ihan niinku kosmeettisia virheitä. Että kyllä mä silti tykkään tästä tosi paljon, mutta niinku, kyllä silti niinku, tää on 3 mulle kyllä. Kun se niinku 1 on ihan oikeasti niinku, Milo ja Radovan on tosi uhkaavia ja silleen näin, että sitten kun tässä se Milo oli vähän väsykkään, niin se tarvitsi Radovanin apua, joka sitten hoisi niinku homman kotiin. Että. Joo, ja siis tää justi
se vielä se huumekauppa, että niinku se on myymässä ekstaasia, mutta se ei itse edes niinku, todennut, että se on ekstaasia. Ja sitten tää oli karkkia. Sitten myyty karkkia ja sitten ne alkaa kiduttaa sitä äijää, vaikka ne on niinku kusettanut sitä äijää. Joo. Ja se huomaa Milo, ei kun tuon Radovanin ilmiöstä sillä on, että nyt ollaan niin onko sä varma, että oliko se karkkia? Niin, mutta se menee loppuun asti, koska se lupasi ennen kaikkea tulla kaverinsa tueksi tänne. Ja sillä on mentävä, teekö? Okei, mä luotan tähän näin. Mutta siinä näkee, että ne ei ollut hetkeen tavanneet ja sillä oli oma ravintolayritys tosiaan sillä Radovanilla. Niin, että se niinku vähän niinku lupaili, että hän ei enää rikoksia tee. Mutta sitten tosiaan vanhaa ystävää niin viimeisen kerran sitten jeesaa. Joo. Heitä tähdet. 4, helvetin vahva 4 tähtiä. Joo, sama juttu. Se jää noille muille, koska muille mä annoin 4,5. Niin. Sama juttu mulla kyllä, että ne on ja niin kuin helpot. En mä siis ihan voin sanoa, että yksi maailman kaikkien aikojen parhaista trilogioista. Siis ja ehdottomasti, jos joku ei ole nähnyt tätä, mä en tiedä, mä varmaan sanottiin jotain aikaisemmin, mutta ehdottomasti lämpimin mahdollisin suosituin, että on nähnyt. Ja jos vähänkin sellainen, tiedätkö, on semmoinen henkilö, jota niin on vähän allerginen eurooppalaiselle elokuvalle. Ja mun täytyy myöntää, mä katson nämä kaikki leffat, niin siis vittu tanskan kielen tosi ruman kuulo. Ja sitten kolmosessa niin ne puhuu välillä serbiaa ja välillä tanskaa. Joo, siis niin kuin sä et niin erottanut niin kuin ruman kuulosta kieltä, mutta niin kuin, se on sitä mitä se on ja näin. Joo, mä tosiaan tähdet siinä, mä lopuksi vielä kerron hetkisen näistä. Elikkä tässä oli tosiaan tää Gambler-dokumentti, mikä oli ihan dokumentti, 70 minuuttia, meni ihan iisisti siinä, kun kerrotaan kuinka se oli vähän kusessa sen jälkeen se Fear X ja vähän niinku tätä origin storya tästä Pusher 2 ja 3. Sitten tässä oli tosiaan näitä tanskalaisia muita filmejä. Nämä oli kaikki 60-luvulta. Oli 64, 65 ja 66 muistaakseni. Eli vanhempia elokuvia. Se oli se joku äijä, se joku Pyong Jönsen tai joku tämmönen. Olisi varmaan pitänyt kirjoittaa se. Paul Nyrups, oliko se? Joo, Paul Nyrups ungdomsfilm. Se oli sen kolmosessa, oli muistaakseni laitettu hänen muistolleen. Niin muuten oli, Paul Nyrups. Joo, nämä on kaikki semmoisen joku tämmönen lafka Pingvin Films tuottaja. Ja se niinku mun täytyy kyllä sanoa, että mulla ei ole mitään ennakko-odotuksia. Mä otan okei, vittu, nämä on varmaan jotain tämmösiä, tiedätkö, maalikuivu-elokuvia. Ei itse asiassa ollut, että siis ne oli tämmösiä niinku, jos lähdetään siitä, että tää oli mun ensimmäinen, mitä mä katsoin nää muuten by the way väärässä järjestyksessä, koska jostain syystä, mä en jaksanut katsoa miltä vuodelta nämä, niin jostain syystä nämä sarjan numerot on täällä sillä väärinpäin. Okei, mä aloitin siitä viimeisestä, mutta ei se mitään. Stierbörnes Helt, eli siltojen, tai oli se joku niin slummin sankari tai joku on se käännös siitä. Niin tässä on siis semmoinen nuori se porukka, mikä terrorisoi kappoja, niin laajentaa rikoksia. Koko ajan se on semmoinen rautalankamusiikki, se on ihan koko ajan. Olisiko vähän jopa kuin kellopeliappelsiina, vähän sen esiasta. Ja siis tässä on oikein ne hengaa muijien kanssa ja siis näkyy tissejä, ne koko ajan ryyppää siinä. Ja siis tää on tosi sellainen kevyesti tehty kaikki. Soi rautalankamusiikkia, ne pitää hauskaa. Ei varsinaisesti mikään komedia, mutta siis mä en tiedä, että Tanskassa on tehty tommosia filmejä. Sitten tää seuraava oli tää Kalkil Centraler Villa Vennely, niin se oli se, tää sama porukka on tässä, ainoastaan, mutta nyt ne on keksinyt, niillä on huora business, ne on ne on perustanut niinku, ne ei ole samoja hahmoja, mutta ne on perustanut sitten Ilotalon, niinku, tai siis muijien välityspalvelua sitten, ja niinku, omassa himassaan niinku, pitää kasinoa ja sitten myy naisia sillä. Ja sitten se on yksi muija, että joo, että hei, anna mulle pillereitä, tiiäksä. Tää on teidän vika, kun te syötätte koko ajan pillereitä, mä oon narkkana. Vittu, me ei mitään pillereitä anneta sulle, että niinku, me pummi noita lääkäreiltä sitten. No se menee pummiin ja lopulta ne jää siitä kiinni, kun että kytät pääsee jäljille, että mihin nämä huumeet on kadonnut. Mä tosi suurpiirteisesti kerron näitä. Nämä on sellainen ehkä fiilisfilmejä. Nämä ei varsinaisesti mikään näistä juonielokuva. Tämä oli se ensimmäinen niistä. Tämän mä katsoin viimeksi. Mä katsoin tämän eilen. Tässä on semmoinen jätkä, joka tulee vankilasta ja sitten hengaa vanhojen kavereittensa kanssa. Se oli outo äijä. Tai siis näissä oli pitkälti samat näyttelijät, mutta se, joka tuli vankilasta, ei ole näissä muissa. Tapaa vanhat kaverit ja sitten lähtee ryyppää ja rellestä ja huomenna on lisää bileitä, ne ryyppää taas lisää ja sitten pikkurikoksia alkaa tekemään. Koko ajan soi. Tästä
joku kerta ihan katsoakin noita. Joo, kyllä mä siis ihan oikeasti vilpittömästi mä voin suositella. Ihan hauska oli tutustua. Ne oli kaikki niin kuin jotain 90 minuuttisia elokuvia, mutta ei ne tylsiltä tuntunut kyllä. Ja kaikki oli mustavalkoisia kyllä ja niin kuin todellakin elokuvia, mistä on ollut aikaisemmin kuullutkaan. Mä antaisin jokaiselle noista, no ehkä tälle ensimmäiselle niin 3 tähteä, mutta mä peräti jopa 3,5 antaisin näille 2 kyllä, että siinä. Kyllä, kiinnostaa. Ja sanotaan näin, mutta Tanskasta en äkkiseltä en ole keksinyt mitään, että olisi tullut paskoja ulos. Että Tanskasta tulee mun mielestä, niin kun ottaa huomioon paljon, kun siellä on populaa, niin sieltä tehdään varmaan maailman parhaat elokuvat. Näin no. Kyllä siis tosi hyvä boksi kyllä tää. Aina miinuksen antaisin tälle boksille sitten. Ai niin. Ennen kuin mennään siihen, niin tästä vielä piti mainita tästä bookletista. Eli tässä oli oliko tässä 3 esseitä? 1 näistä oli vaan englanniksi, 2 oli tanskaksi. Sattuneesta syystä en osaa tanskan kieltä yhtään, mutta sitten mua rupesi taas vituttaan tää, kun mä luin tätä esseitä tästä niin kuin Pusher-trilogiasta. Niin jotenkin tää tyyppi, joka oli tän tehnyt tän esseen, niin se on jotenkin niin kuin David Sweeney on jotenkin keksinyt, että nämä on kaikki jotenkin homoelokuvia. Nämä on kaikki jotenkin niin homoeroottisia elokuvia ja miesten patoutunutta niin homoseksuaalisuutta. Jokainen näistä. Tää Frank on homo, salaa homo, Tonni on salaa homo ja perustellaan se, kun nehän on tää pusunut siellä baarissa. Mikä, onko sä ikinä niinku miettinyt näitä homoelokuvia? Mä niin näen, että tää on niinku kaverielokuvat, mitkä hengailee yhdessä. Joo, ja sitten ne on onnistunut vaan niin paskaisiin tilanteisiin päätymään. Joo, ja sitten tässä niinku Pusher 3, siitäkin saatiin vähän homoutta, että niinku, okei, kun saatiin, tai siis se oli toi Milosevic, tai siis sanoi toi, kuka se on se serbi? Siis Slobodan Milosevic. Joo, se oli muuten siinä julisteessa. Niin, tässä niinku, oikein se on tämmöistä tukahdettua maskuliisuutta, niinku, ja varmaankin niinku salaa on nääkin homoja sitten. Niinku, mikä tää tämmönen pakkohomottaminen on? Niinku, mä en tajua. Ja niin. Oli Deep Blue siitä, oli puhetta siitä siellä dokkarissa. Mä ajattelin, että onkohan tässä niinku joku ihme puumi, että ylitulkitaan asioita. Niin just, että, niinku, siis, että mun mielestä se on hai-elokuva eikä niinku vittu allegoria jostain niinku, uivista vaginoista ja miesvihasta. Okei, mä en oo vittu niin fiksu, että mä ymmärtäisin nämä piiloviitteet kyllä, mutta onneksi en mä kyllä nähnyt, että tässä olisi mitään homoeroottisuutta edes varsinaisesti ollut. No, semmoista niinku latautuneisuutta tai mitään tämmöistä. En minä nähnyt. En mäkään, mutta niinku koska tää on niin vitun tyllyisen maailma, missä ne elää. Että, että voisiko kerran niinku ottaa semmoinen näkökulma, että okei, vaikka niinku Kööpenhaminan gangsterin alamaailma, niinku, että hei, tää voisi olla mielenkiintoinen. Tästä mä en tiedä oikeastaan mitään, mutta ei. Joo, siellä varmaan on siis pelkkää niinku homoja on siellä. Niinku, kyllä. Mutta muuten tosi hyvä boksi. Ainoa miinus, mikä mä tälle annan, tähän mun mielestä kuuluisi se Bleederi. Kyllä, sama. Se olisi pitänyt olla se 4. ja sitten olisi kyllä, mä haluan nähdä se hindi. Niin hindi Mä oon nähnyt sen remake, mikä on tehty siis Briteissä, mutta tää hindi-versio, niin se kiinnostaa kyllä ihan ehdottomasti. No niin. Onko siellä joku nähnyt hindi? 2010 tullut. 2010? Joo. Onko siellä joku nähnyt hindiä? Onko siellä joku nähnyt nämä? Pistä sen kommentteja, eiköhän tää ollut tässä. Niin, oli tässä kyllä. Kiitos.